Helmiina! No, mihin se meni? Moi! Helmiina oli äsken tuolla. Näittekö te mihin se meni? Missä on Helmiina? Helmiina! Tuossa se oli. No, minä ajattelin, että me opetellaan Helmiinan laulu. Ehkä se kohta tulee jostain. Meniköhän se piiloon? En tiedä. No opetellaan Helmiinan laulu. Se varmasti kuulee sen silti. Eli muistatko viime keväältä? Missä on Helmiina? Kot, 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 kot. Onko tuttu? Ja siinä voidaan tehdä näin. Missä on Helmiina? Kot, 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 kot. Missä on Helmiina? Kot, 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 kot. Missä on Helmiina? Kot, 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 kot. Missä on Helmiina? Kot, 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 kot. Mitäs se oli tekemässä? Tap, tap. Minä kuulen täältä jostain kotkotusta. Näitkö sinä, minne Helmiina meni? Onko se täällä jossain? Se on tuolla piilossa. Helmiina! Täällä se on piilossa. No hei, mitä sinä teet? Mitä sinä olet tekemässä? No munimassa tietenkin, pat, pat, pat. Oi, täällä on hienoja munia. Helmiina on niin taitava, että se munii näitä rytmimunia. Oi, ei saa tiputtaa munia. Mitä käy, jos tiputat kananmunan? Se menee rikki. Jos se on keitetty, niin sitten se ei haittaa niin paljon, mutta raaka kananmuna, niin siitä tulee kauhea sotku. Nyt ei enää tiputella niitä. No jos sinulla on kotona tämmöisiä rytmimunia, niin tässä laulussa voi soittaa, että munimassa tietenkin pat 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 pat. Munimassa tietenkin pat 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 pat. Jos teillä ei ole kotona vielä rytmimunia, niin nyt kun on pääsiäisaika, voi olla, että sinä saat syödä pääsiäismunia. Tai jos sinä saat jostain semmoisen pääsiäismunan yllätyskuoren. Helmiina on muninut meille 2 pääsiäismunaa. No pääsiäismunissahan on parasta 2 asiaa. Se, että sen voi syödä, ja se, että sieltä tulee yllätys. No täältä ryhmähaumunasta tulee, täällä on sininen sisusta ja täältä tulee joku yllätys. Mutta sen minä jätän myöhemmäksi, koska nyt minä haluan vain tämän. Jos teiltä kotoa löytyisi tämmöisiä ja sitten riisiä tai jotain jyviä. Minulla ei ollut riisiä, mutta minulla on ohrasuurimoita. Niin niitä voi laittaa sinne sisälle. Ei kannata laittaa ihan täyteen. Eli semmoinen, näkyyköhän, pieni sopiva määrä. Ja sitten tämä kiinni. Katso, että se menee kunnolla kiinni, ettei se aukea ja ne leviä joka paikkaan. Siihen voi laittaa teippiä. Niin silloin se pysyy varmasti kiinni. Noin. Siitä tulee hyvä rytmimuna. Voit koittaa erilaisilla asioilla. Miltä kuulostaa kivet, pienet kivet siellä sisällä. Miltä kuulostaa hamahelmet, jos teillä on. Tai miltä kuulostaa riisi tai kuivatut herneet. Tai nämä ohrasuurimot. Tai ihan mikä vaan
Jos teillä on merisuolaa, soikohan semmoiset kiteet? Voit koittaa kaikenlaisilla rapisevilla asioilla. Kun olet tehnyt soittimen, niin voidaan laulaa helminalla.